Hönkäsepä siellä lämmintä ilman, kato lähteekö se liikkuu. Se on viileitä, siis lämmintä. Kyllä se vähän sinne liikkuu. Uudestaan. Puhalas nyt kylmää ilmaa, eli nyt... Koti luostaa lämmin. Joo, tuo reikä aukenee tuo. Joo. Still alive, missä nää, mitä nää syö, missä nää elää? No tämmössä ruohikossa. Niin, jos mä en tänne laita. Missä se oli, mistä tietää mihin se oli. Missä se nyt oli? Jossain tuossa tuon kallion lähellä tuossa.